oikeesti tehdä sitä musiikkia? Koska mä oon tehnyt sitä lauluja. Sumi! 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 Mä oon tehnyt sumuja. Se voi olla Sumi, Sumu kuningas. Tässä on meidän meikä kyllä. Hänen nimensä on Anna-Pen. Mä laulan Peppi ja te voitte tanssia. Ei oo mikään lauluesitys. Se on oikeesti, mä voin tehdä siis musiikki, jos te haluaa. Ei!